Jahas, maanantai aamu. Alkaa olla aamupakkaset, niin melko kahtelus. Mä kävin jo tältä viime viikolla hakemassa yhden testikuorman. Ja tältä pari muutakin auttajia käyn hakemassa sen jälkeen. Paha on. Miksi se tuo vepasto on sammunut? Minne se ottaa tuon jalakakin? Ei minnekään, kun eihän minä ole tarpeeksi hyvin. Olihan se vepasto päällä, kun minä tuossa tankilla kävin. On se vissiin vielä, se on vaan niin pieni. Kokeilemaan näkeekö se tuolla lasin läpi nyt mitään. Kyllä ainakin minä näen itse paljon paremmin. Ei tarvi enää pää olla tälleen kenossa. Siinä on vielä tosiaan tuo pikkuinen kärhämä. Pitää vielä kokeilla tai kysyä, että pystyykö tuolle tekemään jotain tästä. Jolta yhtään viisaammalta. Joo. Jotta pölyä on sinne nyt tuonne keräsi tietenkin ajoon. No, katoottu. Hänhän katoottu. Minne tämä edes näyttää koko laajakko. Oho. 13 killaa meni ekstra. Vittää vannattua. Nyt. Kokeilkaapa nyt. Ei pitää varmaan kyllä enää paljon muuten kattosakameerassa mitta, kun pino on niin korkea, että... Helvetti, miten tuolta saa pitää ne... Lähet tulemaan silmin, että kääntä heti poikittain. Heti poikittain, niin eivät hyppä siliin. Mistä sieltä saa vielä semmosia varmoja puita? Onko kyllä vähän tympää lasteta? No. Tympää lastata tuommoisesta. Korkeata. Joo, siinä oli tälle päivälle. Minä että minä otan Oulun kuorman tuota. Iltapäivällä vai ehden onnistu, kun se on keskellä viikkoa, niin huolto seisokki sille. Onnistu purin, onnistu tietenkin lähtee puolen yön jälkeen jo ajamaan. Onnistuu se silloin viittää kahta. Nää on katsottu. Aamu kuuelta on.
Niin käyvät tuolla. Viettiin jo sahalle nämä tukit. Ja sahan vieressä on sitten joku uusi lanssi, missä käyvät kans kojottamassa. Minkälaiset meiningit siellä on. Saas tuosta nyt perkele kunnolla matalemmaksi. Tätä pinnatta uskaltaa alkaa vähän. Reilummin nostelemaan tuolta. Onko se koira kiinni kunnolla? Samaa ottaa pidemmältä matkalta jo matalemmaksi tää pinna, kun tää alkaa näkee. Joo, siinä menee taas pyhä aika, meni liian nopeasti niin kuin aina ennenkin. Mitä isoja ei ole tapahtumia. En käynyt kelekalla ajamassa enkä mitään. Lauantaina kävi henkilöautolla vähän ahkaa ajamassa, kun ei jätty kotona ollut. Se kuuhan kävin tuolla kiertelemässä ja kahtelemassa. Oli kyllä, lauantaina oli kyllä tarkoitus itse asiassa pellon lähteä kahtamaan noita. Mikä vintake kelkkakrossi se oli. Sinne vaan se teki vanha-aikaiset ja nukahi sohvalle. Pahimmolleen meni niin iltapäivän puolelle, että ei enää kannattanut lähteä. En minä tiedä, oliko ne jo loppunut ne kisat silleen. No, ensi vuonna uusi yritys. No, sunnuntaipäivähän se on. No, sunnuntailtahan minä nyt tein niin video. Jälkeen neljä alavaa, eli puoli viisi alon kahvia keittelemään sunnuntai aamuna. Eikö se ole jo? Eikö se ole sen merkki, että pitäisi alkaa kahtelemaan Espanjasta niin eläkevuosille kortteeri. No. Oli tosiaan lämmin. Puoli astetta oli lämmin. Mitä minä heräsin? 23. Ei mikään hirmu pakkaset oo. Tätä on tuolta vielä, kun on vähän niinku tännepäin kallellaan tuo pinon päällinen. Näytti 11 000, näytti minä, että 114 000, mutta näyttääkö se tuohon samalla lailla väärin kuin se näytti se, mikä se oli mulla siinä
yhdessä nosturissa silloin tässä se. Niin se oli se manuaali kaksivivuinen. Siinä oli se mikä scale login vaaka oli. Siinä oli se joskus meni sekaisin se alako tota. Lastasit niin ihan yhtäkkiä jo saattoi hypätä jonnekin. Oliko se 114 tonniin kun se hyppäsi se lukema yhtäkkiä siinä ruuussa. Vaan se, minä en tiedä mikä siinä oli oikein semmonen pukihomma. Siinä oli nappi sitten, millä pystyi suoraan niin kuittaamaan niitä edellisiä korollisia. Niin. Pari kertaa kun napsaatte sitä, niin se meni sitten siihen lukemaan, mikä se oli ennen kuin se hyppäsi siihen. 114 tonnia. Sitten se saattoi välillä hypätä jo, niin 128 tonnia. Se oli vähän semmoinen erikoinen, mutta se kuitenkin näytti oikein sen vaakat. Tai väärin se näytti, mutta se näytti vähän sillä, että kun lastasit aina sen väärän lukeman, niin se oli kuitenkin aina se sama tonnimäärä sitten. Autossa se muistakin piti ottaa pari tonnia niin alle lastata aina. Tavoite painosta. Tuossa saattaa tuosta pyörähtää, kun se jättää tuohon noin. Kyllä siinä alkaa olla painoa. Täällä on sen verran pitkä tämä pino, niin tästä on ollut katkaistu, niin tältä pystyy kahdella autolla hakemaan, tai pystyy oikeastaan kolmen lahin autolla, tai neljän lahin autolla hakemaan yhtä aikaa, kun tuolla alhaallakin on pinoja. Täällä sopii kääntymään useammalla aatolla, jos tarve vaatii. Onpa kyllä mukava, kun nyt näkee suoraan läpi tuosta ikkunasta. Miksi aikaisemmin tullut kokke? Se on vaatti, kun sitä ei ole kehannut. Se on monesti käynyt mielessä se kokkeilla sillä maalihionta tökötillä puhistaa tuon lasiin. Vaan se on vaan jotenkin, että no ei se varmaan tepsi. Onneksi kokke. En tiedä miten se näkyy kamerassa, mutta sehän selviää, kun lattaa tietsikalle video. Miten siinä äijän käy? No. Eikö se mun pirun pitkä tuo puu, niin meidän on noustattu. Elää liuus sitten. Silloin toinen aato on. No niin, meidän Volvon kanssa tultiin peräkkäin tänne. Se on tuolla alempana lastaamassa. Jääkin pitääkö se lyödä tasalta. Paikastava siinä, niin se sorruttuu tuon rakoon tuosta. Ei.
mennään kutittavia. Oliko se vieras aikkoa vai miten? Rakentaa perkele tonne mehtää kettään vieraita ottuu. Vai miten se oli se vieras aikkoa homma? Oliko se kun mennään kutittavia vai kämmentä? Miten se on? Joku tarkoitus on niillä on vanhan kansan. Vanhalta kansalta kun kysy. Meneekö se sinne reunaan? No. Olikin noin pitki. Pitkiä oli noin puhtu. Tuo jäävi tommonen linnun mentävä rako just tuota. Ei nyt tuosta vähän oikas. Kelit alkaa olla sen verran kevääset, eikä ole vielä juontohommista puhuttu mitään. Taitaisi hyvin niin olla jo se levy. Tähän mennessä niin pitäisi olla jo muutama tuhat kuutiota juonnettuna. Se tahtoo olla aina, että se tulee se käsky sitten, se tulee aina liian myöhään. Mennäänkö sinne takatyviisiä tuon? Mennään sinne. Mennään sinne, vaan miksi ne yhdy päällekään? Tuo on väärinpäin tossa, jääpi takaa laita matalemmaksi tossa. Oliko ne mukaan niin ohuita nuo takatyvet tossa? No nyt. Nyt ne on niin, niin pitää ollakin. Otetaan tuolta vielä.
mahdollisimman matalaksi, mistä vaan yltä. Mennäpä tuo tuohon laittaa. Eipä se mennytkään, pyörähtänytkään ihan niin kuin minä sen suunnittelin. Eikä se onnistu nytten, kun ne on nuo tuossa. Mitä minä otan tuosta nuun? Tuosta nuun. Ja tuohon olisi löyty semmonen sopiva ohut ruikula. Tuo. No. Elää luisus sitten. Sen verran oksia vissiin oli. Oksahankoja. Joo. On siinä nyt. Miksi minä pyöräytin nyt isommalle tuon vepaasta? Nyt on taas kun saa olla tämä. Kajuutta. Mitäkö se tuota? Pyöräyttä pieni. Tuosen kun ne näkee tuon kaukun, niin tää tuntuu, että siihen ei. Siitä ei saa otetta. Oho. Mitä se nyt tuota? Tuli semmonen reaktiopainallusta. Reaktiopainallus, joo. Sain pitäis saada tuosta syöttyä tietenkin sillä, että se olisi maata vasten tuo kohta, mistä on jo otettu. Ei jää tuohon semmoista laveeria. No, totta. No. Miksi se ei lähes? Jaa, se oli nyt kaa ihan jytikkä. Pirun visussa tuossa pinossa, että ei mene. Oliko ne kaikki saman mittaisin, että minusta suorilta. Suorilta jousin.
vielä osaan olla etutyliin. No. Annamme seuraavat koralliset. Joo, sehän alkaa se lakkovouhotus taas Suomessa, voi herranen aika. No, mutta sehän oli odotettavissa. Kun melkein on suunut silloin viime viikolla, puhunko minä jollain videolla. Se kun en minä tainnut sanoa videolla sitä, mutta jokuhan se mehtäyhtiö reagoi siihen. No sehän on se vakio UPM, mikä ensimmäisenä sanoo, että alkaa neuvottelut. Sehän on ihan oikein. Ilmoitetaan epävarmasta toimintaympäristöstä, niin se on ihan selvä viesti siitä, että se on lakosta johtuvia hommia. Ja laittomia, eikä ne ole ne lakot. Miten se meni pykälä hommasi. Monen kerta on tullut luettua, vaan ei niin ole jäänyt mieleen. Joten ihan se oli siihen, että työntekijällä ei ole velvollisuutta osallistua siihen työnantajien painostamaan lakkoon. Joten sillä on enemmän kuin poliittisiin lakkoon. Ei niitä ole vielä täällä, niin mulla jäänyt niin eilenkin illalla kirjoitin yhden kaverin kanssa tuossa. Taisin kysyä, että onko koskaan jäänyt sulla niin Ruotsissa niin lakon takia kuormia ajaamatta. No, että ei niitä ole jäänyt. Saa nähdä, miten se kääpikön on. Mahtaa ja taas. Tietenkin ensimmäisenä hän ilmoitti AKT, että he lyöpi kaikki jummin, niin kuin normaalisti aina. Niin, ne kun satamat alkaa täyttymään, niin ne menee tehtaat kiinni sitä mukaan, mitä niitä hyvää tehdään. Tavaroita, kun ei niitä saa maailmallekaan. Se on niin kallis. Kallis taas tyhjän päiväinen saatana vahingon aiheuttaminen tuommoinen. Niin kuin sä sanoit, TikTokissa näkyy se video, että mikä se on se nuori. Ei millään lailla ei edusta minun puoluekantaa, mutta se persu, nuori persu äijä, mikä se oli, niin sanoo, että ei tarvittu Venäjän hyökkäystä Suomen lamauttamiseksi. Riitti pari AY-heppua vain. Ihan oikeahan se on. Tuhot on mittavat. Näkyyhän on illalla 10 uutiset, kun ne oli, vai mitkä ne näkyy. Skalli äijä sanoo vain, että polttoainesäiliöt on täytetty piripintaan ja autot on lastattu täyttein. Totta, niitä on joku rikkuri löytää sitten viemään niitä autokuormia. No.
Voi herranen a. Meillähän uppoa sitten. Mikä siellä oli, kun tuommoinen kaahea lasto irtosi tuosta puusta? Kokeilepa uusiksi. Eikä se sulla on mennyt pintari. Ei ampumalla kattu kooratu. Mistäkö ne tuosta ottaa? Ei sitä saanut ihan maata myöten, vaan no ei siihen jäänyt niin isoa rakkoa kyllä, että se vaivaa. Tää pitää saada tuota. Siihen ei ottaa ohuita tuohon päällensä. Ohuja tuohon päälle. Ja et oo tänne mene. Ei. Sinä meet sinne. Sitten vielä yksi semmonen sopii. Tää on oikeesti aika ohu. Tuolta saatto löytyä vahingossa. Siinäpä ne saapi on. Ketingit yli. Täällä alkaa päivähissä raastelemaan jo melko laaja. On eri mukava. Oh. Nämä tuolta. Niin se sanoo vanha sanallas, kun päivä nousee nurmeksesta, vaan miten se meni. Tässä ollaan nyt niinku itä-länsilinja. Silviisi. Oi. Oi, oi. Mukava, kun ei rungonpäällinen ole jäässä ennen tarvittu tyhjää jännitellä koivet luistasta. Alkastamma tuu. Kiristäjä muisti aika. Mennäänpä siitä joutavan päiväiselle pyöriin. Ai, nouset ylös. Tätä mä näytän irtanaa sieltä. Vähän syrjempää. Kyllä se on vaan tuore puu, niin on se mukava, mukavan tuoksut. Täytyy tuosta alkaa tuota tekemään omaa parfyymiä tuosta. Menisikö tuo kaupaksi joku?
Olisiko tuo kovin vetävä, jos tuota kaupan hyllyllä on semmoista? Tuota tuo päätehakkuu kuusikon tuoksua, keväistä tuoksua. Niitähän pystyy parfyymejä itse tekemään, vaikka minkälaisia. Meillä kaverilla oli tuota semmonen, miten se nyt sanoo, media-ala firman. Ne tekivät tuota myyntiin teetättivät tuota muutaman kymmenen pullon erään tuota parfyymiä. Ne oli melko jättimenestys niille. En muista missä ne, vaan jossain niitä oli etelässä. Kävivät haistelemassa ja nuhkimassa niitä vaihtoehtoja. Saa sekoitella semmosen mieleensä. Mieleiset aroomit. Missä se on se ketti? Päätehakkuu kuusikon keväinen tuoksui. Sitten semmonen kääntöpaikan tuoksu myös, missä haisee vähän semmonen öljy. Onhan niin. Tääkö ne käyvän vielä? No, aika korkea vaara on tässä. No, miksi se ei ruiki? Oi. Kameralaatikko on täällä. No niin. Justiinsa lähtenyt tuosta 2 minuuttia aikaa. Toinen alas. No sen verranhan se oli aikaisemmassakin tuolla. Mäjeen alla teki kuormi. Minä ajon tänne mäen päähän. No liikun nyt. Onko se liikkaa tuo ykkönen? Tää tämä kahtoma, miten sinä äijän käyttäkö mun tönkkilukka, tämä vähän pikkusen niin pätki tyhjiä. Minä mulla näyttää tämän laitikko. Oi. Kyllä se niinku jäässä on tuo maanpinta, kun näkee tuosta, kun se on rataus särkenyt tuota pintaa, niin jääpi tuommoinen valakoneen pinta tuu. Ne vetti näitä on paljon näitä puita. Ja kun se ei luvannut edes kunnon pakkasi. Pakkasiakaan enää. Oli se vissiin 2 astetta ja 3 astetta. Mutta ei se oikein tuota hirmu pakkasi.
Saattaa sieltä kympin piikkejä käyttää, mutta tuota... Pakkasia käyttää kympissä, mutta tuota... Ei varmaan pitkäkestoisia. Lumen kanssa ei varmaan tolskaa muuta kuin se, että kun... Nytköhän se on ihan... Se on niinku se on... Montako kevättä minä olen? 4 kevättä, kun minä olen nähnyt tässä. Niin se on aina silloin, kun ne vettää kaikilta teiltä, niin vallit ihan asfaltin reunaa myöten niin matalaksi. Niin se on 2-3 päivää siitä, niin jumalaton lumituus, kun tulee. Onhan se mahtavaa, kun ei otta noita kantateita tuolla ajella kylien välillä. Niin ei mitään hajua, missä on. On tuota tien laita. Se on niinku ihan satavarma asia ollut aina, että se tulee se tuisku sen jälkeen, kun ne vallit on kaajettu asfalttia myötä. Tänään vähän lähtee menemään sukkaan. Perkele, tää oli liukas. Onneksi on tuommoinen kääntöpaikka, että jos... No, kun supsutteli vaan vaikka oli tönkkilukko päällä. Ja kun mulla piti käydä kahtoa se hiekkahomma, että tuota. Onko ne valunut tuonne rullan päälle nuo hiekat sittenkin? Siltä sieltä tulee materiaa? Tuleeko täällä pois? En hoksunut aamulla kahtoon näin. Ei se oo syönyt. Se on kuivunut, kun se on ollut tuolla viikonlopun auringonpaistessa mun hiekat, niin on nyt niin kuivunut, että valluu tonne rullan päälle. Tiistaina, kun se oli ensimmäinen huoltokin tälle autolle. Oh, tämä on jo mennyt 50 500. Milloin minä tällä muuten aloin ajaa? Onkohan niitä vanhoja polttoainelistoja tuossa? Hän näkee käsialasta, milloin minä olen alkanut kirjoittamaan. Nämä oli marraskuun jotain. Mitä aikoja se oli? Mikki tuo. Hupparin tuossa hupun narussa roikku tuonne minä, että kuuluuko ne mittää, kun se pyörii tuossa kuin puolukka sankon pohjalla. Edellisen videon kanariisit jämät on matkassa lounaaksi. Siellä tuli hyviä vinkkejä
on kanojen laittamiseen, että mitä ovat tehneet. Pitää melkein kokkeilla niitä. Mulla taas jää editonti pöydälle se pätkä, kun minä leikkelin vähän lyhyemmäksi. Tai oli niin jumalattoman pitkiä ne pätkä. Koko kokkailuhommaa leikkasin vähän lyhyemmäksi, niin minä sanoin siinä, tai sanoinkin, että ei ole mitään ruokakermoja eikä mitään lisäksi. Se mulla jäi pois se sanonta siitä, että mä jää ihan basickinä vaan ne kanat miedolla lämmöllä, että se ei katoa se. Se marinaadi siitä. Saatana, kun tämä on vähän semmonen epäilyttävän näköinen nämä kohdat. Hyvinhän se tuli. Minä olen tönkkilukoon laittanut tuommoisissa niin just se joku uhkukohta tai tuommoinen. Tuossa ei vähän oli semmoista hiekkaa. Tai hiekkaa minä laitoin nyt siihen, kun tuli yli tuosta. Jos se sattuu, että joku rataus menee läpi, niin se ei ala kaivamaan tyhjää. Että se ei pysähdy tuohon uhkuhun. Tuosta se lähtee, sitten se nousi. Menisikö se kuutoset? Minä viime viikolla tulin, minä panin viitosella, vaan mulla oli tosiaan niin kevyempi kuorma, kun minä otin vähän semmoisen testikuormas. Tiedä mitään. Millä se tuli? Kuutosellahan se tuli yksi. Semmon. Eipä siihen. Minä lähden puottelemaan tuota, mutta alkaa kuuntelemaan tuota rätisiä, että onko siinä muita kulkijoita tässä tiellä.